Tervetuloa jälleen kanavalle, armaat, rakkaat tilaajat. Me ollaan tehty omasta mielestämme maailman paras matkaopas Suomeen, mutta nyt testataan, kuinka hyvin me oikeasti tunnetaan tää maa. Seuraa siis Madventuresin kuolemaa ja elämääkin halveksuva tietovisa Suomesta, meidän rakkaasta kotomaastamme. Panoksena tässä kisassa on ei enempää eikä vähempää kuin paitsi maine ja kunnia, myös fyysinen häpeä rangaistus, joka sisältää sekä väkivaltaa että kansanmusiikkia. Ai vittu! Eli tätä. Missä se kansanmusiikki on? Tos. Oho! Juma jätti kännykän päälle, törkeä jämä! Vielä tähän kärkeen, me ei siis tiedetä toistemme kysymyksiä. Ne ovat meille orjat valmiiksi laatineet. Kommentoi tuohon alle oma lempimestä Suomessa, nimittäin me arvomme kaikkien kommentoiden kesken 3 kappaletta näitä oivallisia opuksia, jotka inspiroivat teitä matkailemaan tässä kauniissa kotimaassamme, kehittämään täällä parhaan mahdollisen reissun, sitä varten nämä on suunniteltu. Palkintokirjat ovat totta kai signeerattu ja arvokkaammat, niissä on vain minun nimmarini. Kakkospalkinnossa voi olla tullut. Paskapuheet siksi ja okay. Aletaan skavaamaan. No niin, eli sanaselityspeli. Selitä käyttämättä kantasanaa tai sen osia. Voi vittu. No tää on tämmöttis uusi mahtava nähtävyys siinä kaupungissa, missä asuu Jeti ja kaikki kumppanit. Siis toi tota... Siellä on ollut se Förim ennen se lautta, jonka meillä on täällä. Juuri näin. Okay. Mikä sen nimi on? Se ei, on... Funikulaari. Oh, yes, mikä se on? Fucking funikulaari, oikein. Et saanut suihkua naamaan. Paikassa, josta Marja Veitola on kotoisin. Imatra. Ja semmonen kuohuava joki. Imatran koski. Kyllä. Tö-tön! Nyt mennään todella HCC:n triviatietoon. No. Ja tää on nyt ihan sellaista kamaa, että on niinku suihkepullo on lähellä. Mikä on Suomen mittaushistorian pakkasennätys ja missä se mitattiin? Kuka muuten tietäisi? Laittakaa tonne kommenttia, jos te tietäisitte tämän googlaamatta. 47 astetta mitattu Kilpisjärvellä. Sori. Vittu, et sattu. Sattu. No eihän toi vesi tuli ihan sattu. Täysiä. No ei toi se niinku täysiä. Pora mun silmään. No niin, mutta todellisuus miten on. Mutta jäbät, hei, miksi veikkasit 47 astetta? Se on 51,5. Mutta mä olisin luullut 52. No, mutta olin mä aika lähellä. Mutta kyllä se pointti, että miinus 51,5, joka mitattiin Kittilän Pokassa 28. päivä tammikuuta 99. Oho. Mikä oli viime vuoden suosituin kappale suomalaisissa karaoke-baareissa? Oikein. Siis tähän alkuun pitää sanoa, että Rikuhan on voittanut 90-luvulla karaoke-kilpailuja, jossa aina veti jotain erikoista rock'n'rollia, muun muassa Tutti Frutti, Ouluri. Rikuhan on siis vanha rockabilly-mies. Tanssi myös silleen twistaten aina ne biisit. Lähinnä silloin kun... voitot tuli. Mikä on suosituin biisi? Tää on ihan hiton vaikea, koska se voi olla, se on just, mä ärsyttää noin, se voi olla kuin Ysäri iskelmä, joku Satulinna. 10. Mut mä haluaisin, että se olisi kuitenkin 9, klassikko. 8, 7. Hopeinen kuu. Vesa-Matti Loiri, Lapin kesä. Mitä vielä? Yritti suuhun töykeen. Kosto. Mikä on suurin Suomessa tavattu kala? Ja kuinka paljon se painoi? Mitä jos mä saan puolet oikein? No sit mä ammun ohi. Suurin kala on sampi. Kato! Oikein! Joo, hyvä, se on painanut 247 kiloa. Tää on tapahtunut vuonna 1934 ja se paino ei 247 kiloa, vaan 177 kiloa. Noniin. Voi aika moni on sanonut, että se on merilohi ja joku 40-kilonen meri. Ei, kun se on ihan järjetön kuumotus. Missä Suomen, koko Pohjoismaiden ja silloisen Venäjän valtakunnan ensimmäinen sähkövalo sytytettiin vuonna 1882? Toi pitäisi tietää. Nyt on kyllä perseestä, että en välttämättä edes tiedä. Kyllä mä sanon Tampereella. Se on oikein. Missä siellä? Finlaysonin tehtaalla. Sekin on oikein. No. Eiköhän sitten jatketa kyselyä. Ei. Miten niin ei? Tarkennettu. Verkatehtaalla. Ei, mutta missä Finlaysonin tehtaalla? Puuvilatehtaalla. Ei, Plevnan kutomosalissa. Haista ihan töykeetä. Trivial Pursuitissa tiedät aivan yhtä hyvin, että jos kysymys on tietynlainen, niin kysymyksestä pitää vastata tietyllä lailla. Asia selvä, tämä muistetaan. Tavalla. Jaha, nyt tuleekin yllätystehtävä. Tunnista perinneruoka
silmät sidottuna. Dream like a unicorn. Ei oo mitään, älä saa kuulua. No ne. Noin, sitten mä nostan täältä kuvun, mikä sieltä paljastuukaan. Nyt ei muuta kuin niin sanotusti ääntä kohti. Että vittu hirveet. No ei oo nyt hirveet liioittelu. Ei, ei todellakaan liioittelu. Mä tiedän jo mitä tää on. Oh. Hernari. Ei vittu, tossa on synappi. Menin! Come on! Hyappi on saatanan keksintö. Ihan oikein meni. Hernekeitto Hyvät ihmiset, sinappi. Nyt en puhu mistään Dijon-sinapista, vaan niinku suomalaisesta sinapista. Sinappi on saatanan keksintö. Tämä on kyllä erikoiset. No ei siinä Oma mitään. Oma laastaa johonkin veke. No et sen mitä niellään. Nyt mulla on tää sinapin maku koko tän loppuskavaa. No ei se on. Osa elämää ja kilpailua. Voit ottaa noin vanhuksen rillit pois, eli lähinäkölasit. Ei tarvi. No, okay. Et sä näe siellä? En mä näe mitään. Okei. Okay. Alright. Noni, tämähän ei ole tietenkään yhtä hauskaa, koska Riku rakastaa ihan mitä tahansa ruokaa, kunhan se on ruokaa. Onks tässä nyt lusikas kans? Joo. Mä haistan mitään. Etkö? Vittu, onks mun korona? Voiko tässä heittää sellaiset pikku jokit tässä näin maistaessaan? En siis saa, tää viro... Älä nyt mitään vittua, mä en oo vastannut mitään! Hei, kukko huuleen. Näni, kukko huuleen. Joo, kyllä. Eli mitä se on? Kalakukkoa. Se on oikein. Ihan vittu hyvää. Kyllä. Oikein kuopiolainen perinneruoka. Just hetki sittenhän Kuopio sai tämmösen kunniamaininnan. Euroopan gastronominen alue. Ensimmäistä kertaa suomalainen alue pääsi. Pohjois-Savo, Kuopio. Noni. Se oli hyvää. Seuraava kysymys. Mikä kunta? Uusimaa. Ei tiedä omaa vaakunaa. Vai vittu. Mut tää kertoo myös miten stadilainen sä olet. Ennen vanhaa Dösissä oli tämmönen, jos ne oli niitä Landedösiä, jotka paineli minne? Esbooseen. Tämä on Espoon maakunta. No aika lähellä! Aika lähellä. Uusimaa ei ole kunta, se on maakunta. Mikä kunta? Tos on toi linna. Hämeenlinna, sanon minä. Hämeenlinna? Hämeenlinna. Näyttääkö tää sun mielestä Hämeenlinnalta? No, ei se siitä linnalta näytä, mutta Hämeenlinna mä sanon. Sanot, miksi sä sanot Hämeenlinna? No, en mä nyt osaa. Mikä se sit mukaan on? Mitä? No! Mitä? Kajaani! Ai Kajaaninlinna! Kajaa! Kajaanus! Mä mietinkin sitä, että kun siellä ei Hämeenlinnassa, eihän siellä ole mitään jokea, sehän on järve. Mä ajattelin, että no tossa on kyllä tuo joki, voi helvetti. Tää on helppo tunnistaa tää kunta, jos vähänkin ruottia osaa. Toihan on tietenkin siis Vaasa. Ai saatana! Mä annan pisteet ihan hyvin päätelty, että olisi niin kuin Nuijasota Pohjanmaa, no. Mutta ei ole. Vaan on villimies, Vilmanstrand, eli Lappeenranta. Olisitko tiennyt? No Nuijamies. Siellä olisit on, tiennyt? Siellä on myös kulttuuritila Nuijamies, joka on pitänyt Doc Ventures leffakerhoja paljon. Siitä olisin ehkä tajunnut. Ai jumalauta, tää on paha. Mun pitäisi tietää tää. Siis tommonen niinku snadi niinku veistopuu juttu, mut sit toisaalta toi vaikuttaa vähän niinku nuottiavaimelta. Mistä mä lähden nyt ihan rohkeasti, täysin intuitiivisesti vaan vastaamaan Kaustinen. Ei ollut kansanmusiikki. Mikä? Oho! Sä oot käynyt täällä todella usein. No! Lopeta, ei mun pidä nyt mitenkään vastaa nyt mikä se on. Sä oot käynyt täällä todella usein. No, mä yritän miettiä, mutta et suihki samalla, saatana. Porvoo perkele! Miten mä en tajunnut? Porvoo. Sä oot tyhmä kuin pässi. Mut mikä toi on toi Porvoo vaan? Voit sä selittää mulle mikä toi mitä? On? Tässä on por ja täällä on voo. Ihan vitun järjetön läpi. Noniin. Selittäkää mulle kommentteihin, mikä on Porvoon vaakunassa. En voi ymmärtää. Näyttää nuottiavaimelta, näyttää korvalta. Tiedätkö, Borgo. Java! Borgo! Porvoohan tarkoittaa linnajoki. Mitä? Silloin joki ehkä. No ei ole, on aika helvetin ankea joki, jos on ton muoto. Onpa hyvä joki, vittu. Menen alan tausta, menen tohon. Kauneus on katsoja silmät. Tunnista tori, seuraava tehtävä. Torilla tavataan. Senaatin tori. Lukitaanko vastaus? No totta kai. Ootko ihan varma? Totta kai, koska kävelen sen läpi. Joka päivä olenhan stadilainen. Se on oikein. Oho, mä näin. Se on Sokos Atlas Hotel. Saatta katsomaan sitä nyt ihan tarpeeksi. Äläs nyt, kun mä oikeesti mä saan tästä ihan just kiinni. Sitten kun ei nää rillit on märät, niin mitä siihen myydään? Se on ihan olennainen läppä. Ettei vaan ois Kuopion tori kuitenkin. Lukitaanko vastaus? Lukitaan vastaus. Kyseessä nimittäin ei ole mikään muu tori kuin Kuopion tori. Yes.
Sehän on tietenkin Turun keskustori. Ja anteeksi, mitä sä sanoit? Turun keskustori. Turun kauppatori. Kyllä mä tiesin, mistä on kysymys. Tuossa on pörssi. Niin, mutta kun sä sanoit Turun keskustori ja Turun kauppatori. Se on ihan sama tori. Pankaa kommentteihin, onko sama tori. Kutsutteko sitä keskustori? Turulla kauppatori. Kauppatori. No mitä? Ei olekaan, siellä on kekäle. Sä sanoit jo. No niin, no jäädä kuumotti, mä porvaan tori. Riku on asunut siis Tampereella eikä tunnistanut Tampereen keskustoria. Ja äsken sanoit, että Tampereessa on keskustori. Tämä on Tampereen keskustori. No niin, mutta senkin tölvänä. Sä sanoit jo aikaisemmin, huusit, että tämä on kauppatori. Mikä kauppatori? No se on totta kai, jos mä olisin saanut rauhassa tutustua, niin mä olisin nähnyt tästä. Rauhassa perehtyä. Viimeinen tehtävä. Aseta kuuluisat esineet kartalle. Sunny Car Center, mahtava. Olisiko kyse kuitenkin olla... Käy laittamassa. Älä uhkaile minua. Käy laittamassa. Voisiko kyse olla kuitenkin Pohjanmaasta? Koska kyseessä on hieman joku suuruuden hullu asia, niin laitetaan se tonne. Oikea sijaintihan on. Täällä Hämeenlinnassa, jossa jopa kuntapäättäjät joutuivat tämän valitettavan sekoilun vuoksi Hamptonissa maksuhommiin. Nimittäin siellä paikallinen yrittäjä oli vähän niin kuin nigerialaiskirjeen uhri, tai tiedä häntä oliko uhri vai mitä kävi, mutta kuitenkin massit katosivat kuin tuhka tuuleen mukana myös kunnan eli kaupungin rahoja. Ainoastaan toi hassu tolppa oli pystyssä siellä vuositolkulla. Hevosen kenkä. Noniin, mutta mä en muuten tiedä mihin tää tulee. Tietenkin sä tiedät. Tuuri. Totta. Tuuri, mutta missä se on? Tuurihan on Pohjanmaalla, sinne pannaan. Se taisi mennä melkein oikein, mutta ei ihan. Menipäs. Se on 2 senttiä väärässä No painossa. Ei ole 2 senttiä väärässä, on. Ei ole. Sen olisi pitänyt olla ihan vähän ähtäriin päin. Ihan vähän ähtäriin. No niin. Ähtäri sulla on perseessä. Nyt on paha. Ai jumalauta. Nää on patsaita. On se patsaspuisto. Se on ihan mahtava mesta. No hei, se meni aika päin vittua. No niin, eli tunne. Hävettää. Oikea vastaus on Parikkalan patsaspuisto. Eli se tulee tänne Imatran pohjoispuolelle Parikkalaan. Siellä. Taiteilija Veijo Rönkkönen. Satoja patsaita siellä, itse taidetta, tyylikästä. Kuulemma yöaikaan pikkumaistissa aika upea paikka. Suosittelen lämpimästi. No niin, kyllä tässä taisi käydä niin, että älä kuumata sitä. Meitsitän taisi viedä kuitenkin aika ylivoimaisesti tämän kisan. Kuinka moni teistä olisi piessyt mut googlaamatta, en usko, että kukaan. Turha koittaa, Jortsu voittaa. Mutta voit voittaa, vaikka et voittaisi. Eli meillä on skaba käynnissä meidän Facebookissa. Voit siis voittaa tietämättä mitään. Ja nyt tulee mahtava palkinto, ihan oikeasti todella överi palkinto. Manventuresin överein Suomi-trippi. Me kustomoidaan sulle juuri sinun mieltymystäsi mukainen reissu Suomessa ja kaikki on ilmasta, tai siis ainakin matkat ja majoitukset. Suomen kyyveneimmät mestat ja övereimmät huudit. Ja kaveri tietysti messiin. Ei muuta kuin Facebookiin osallistumaan, tällaista ei tapahdu kovin usein. Tilaa myös kanava. Pyyhi äkkiä se kamera. Pyyhi se kamera. No mit sähän ruiskit sen? Pyyhi se kamera sun kanava. Pipolla. Mene sinä pyyhkimään. Tilaa kanava. Muista tilata hälytyskello päälle sieltä. Painat sieltä napista.